No niin, tervetuloa jälleen kerran katsoa tämmöiseen ensi-ilta Sizzler teaser-videoon. Eli nythän on tulossa elokuviin sitten semmonen elokuva kuin Jackass The Last and the Best elokuva. Eli sen kunniaksi me nyt sitten ajateltiin, että katsotaan sitten Apassin kanssa kaikki nämä Jackass-elokuvat sitten. Ja myös sitten tämä Bad Grandpa, joka on varmaankin spin-offi tai jotain sitten tästä Jackassista sitten, mutta tosiaan nyt ensimmäisenä katsottiin nyt tietysti ensimmäinen elokuva, mutta sitä ennen niin puhutaan hieman vähän, että mistä tää juttu on oikein tullut ja mikä helvettiä se on Jackass? Joo, siis Jackasshan voisi sanoa, että 90-luvun lopussa oli semmoinen skeittilehti aikanaan kuin Big Brother. Ja siellä sitten Big Brotherissa työskenteli semmoinen valokuvaaja nimeltä Jeff Tremaine. Ja sitten eräänä yhtenä päivänä sitten, kun oli lehteen kuvaamassa juttuja, niin ilmestyi paikalle herra nimeltä Johnny Knoxville, joka oli valmis testaamaan näitä itsepuolustusvälineitä, kuten pippurisumutetta, sitten taseria. Ja onko sulla tietoa, oliko Johnny Knoxville niin ollut näyttelijä sitä ennen vai? Ihan vaan niin kuin joku random äijä? Random ukko, joka vähän niin kuin olisi halunnut olla skeittari, mutta ei osannut olla sitä. Ja sitten kuitenkin Big Brother oli tunnettu skeittilehti, jossa sitten aikanaan tuli sellaisia, että lehden mukana tuli tommosia videoita, missä sitten näytettiin niin kuin skeittikokoelmia. Ja sitten tosiaan, kun se Johnny Knoxville testaili näitä itsepuolustusvälineitä, niin yhteen videoon hän se sitten päätyi. Ja sitten siitä tuli todella suosittu. Ja Johnny Knoxvillellä haluttiin jo siinä vaiheessa niin kuin omaa ohjelmaa alkaa tekemään komedia centeriliin. Ja siinä vaiheessa sitten astui kuvion mies nimeltä Spike Jonze, joka sitten oli taas musavideoita teki tosi paljon ja hänellä oli sitten yhteyksiä tuonne MTV:hen ja siinähän sitten loppuun vähän niin kuin historiaa. Sillä toisaalta tarvittiin eräs toinen porukka, missä oli underground-videoita myyty todella paljon. Ja se porukan nimi oli sitten Camp Kill Yourself, eli CKY, ja sieltä tuli sitten herra nimeltä Pam Margera tunnetuksi. Ja ne sitten heitti hyntyt yhteen. Koska siis Jackass alkoi MTVltä. Se alkoi tuolla 2000 tasan. 2000 tasan. Siis tästä mä muistan se, että toi oli tätä internetin ihan alkuaikaa. No. Siis niin, mä muistan jostain ladanneeni niitä CKY-videoita sitten, ehkä joskus 2000-luvun alussa ja tällä. Ja niistä on jäänyt sillain lämpimät muistot siis tiettyyn aikakauteen sidottuna. Erityisesti nämä justiin oli mun mieleen nämä, just, missä jekutetaan jotain. Vähän niin kuin piilokameratyyliset jutut, temput tämmöiset. Kyllä. Joo, ja sitten siinä skeittipiiressähän pyöri sitten niin kuin tietyt kasvot ja sieltä tuli sitten Steve-O ja V-Man, jotka oli sitten niin kuin itse skeittareita niin kuin omalta taholtaan. Ja sitten Steve-On kaveripiirissä oli myöskin tämä Partyboy jätkä, mikäs tämän nimi nyt oli, Chris Pontius, joo. Sieltähän ja sitten tämä ydinporukka sitten sillä syntyi. Joo. Ja sitten ensimmäinen jakso taisi tulla se. Tämä elokuva siis. Ensimmäinen jakso, TV-jakso tuli sitten 2000 ulos ja näitähän tehtiin 3 seasonia, eli 2000 tuli se eka, 2001 tuli toka ja 2002 sitten 3. Sen jälkeen tuli jotain kokoelmajaksoja, jotain Vol 1 ja Vol 2, mikä tuli sitten elokuvien välissä. No. Mitäs sä tykkäsit Jackass-sarjasta? Siis olihan se silloin niin kuin vähän ennennäkemätöntä. Toki mä olin jo nähnyt pohjille kaikki CKY. Niitä oli niin kuin 3 muistaakseni ennen näitä Jackass-juttuja. Kun mustakin tuntuu, että tää oli niinku se CKY oli tutumpi ennen kuin tää Jackass tuli. Että mäkin olen varmaan niitä katsonut. Varmaan siellä teillä ollaan katsottu näitä. Ja siis muistan kyllä, kun Jackass tuli, niin se oli hirveän hauska. Okei, en mä näistä välittänyt tai näitä skeittijuttuja ja näitä, mutta sitten nämä pilakamerat oli niitä hyviä juttuja. Mä muistan siis sen ensimmäisessä jaksossa meille esiteltiin se Johnny Knoxville just, että tässä tuli ikoninen siitä, että hey, hello, my name is Johnny Knoxville, welcome to Jackass. This is Jackass. Tai this is jotain, joku uusi temppu. Niin, joo, ja sitten ensimmäisessä jaksossa siinä esiteltiin sitten itsepuolustusvälineet sitten ja näytettiin, että miten voi olla hauskaa sitten, miten ihminen käyttäytyy, kun saa jostain pippurisumutteesta ja tälleen. Joo.
Mutta sitten tuli elokuva. Elokuva sitten, tästähän tuli ilmiö MTV:llä, joo, muistan siis, että se joo, oli kyllä. todella iso juttu, että Kyllä. ihan kaikki, esimerkiksi tokassa kaudessa oli mukana jopa itse Brad Pitt, ja oli sitten ajan kysymys, että elokuvahan tästä sitten tehtiin, ja 2002 tosiaan, ei kun 2003 tosiaan, niin sitten ilmestyi tämä elokuva. Sitä ennen vielä nopeasti sivutaan, niin Dudesonit, niin nehän alkoi sitten vähän myöhemmin Niin, kuin tämä. kyllä. Mutta onkohan Dudesonit, niin kuin, onko ne ottanut vaikutteita tästä vai? Kyllä mä näen, että se on ollut ihan sama mitä ne selittää, että ne on jo kakarana kuvannut asioita, mutta kyllä mä näen, että se on niin kuin jatkumo ollut. Joo. Jackassille kautta CKYllä. Ja sitten, sitten Briteistä tuli myös Dirty Sanchez, mikä pitää sitten erikseen mainita. Ja se oli sitä älyttömän kivuliasta touhua, mitä ne teki. Että se vietiin se kipu ihan väärimmillään siellä. Ja myöskin ennen elokuvaa niin nämä lukuisat spin-offit, justiin se Wild Boys ja Viva la Bam ja mitä kaikkea niitä olikaan. Sitten Steve Ola oli oma se Uncensored joku ohjelma oli kanssa. Eli siis voidaan, tästäkin kun niin kuin päättelee, niin voidaan puhua, että siis iso ilmiö, iso niin kuin, semmoinen vähän niin kuin MTV, ja olisiko tämä sitä aikaa, kun MTV haki sitä vähän niin kuin kuvioon, siis senkin jälkeen, kun niin kuin, Mä väitän, että tämä oli se, kun MTV alkoi menemään enemmän reality-suuntaan. Niin, alkoi tulee normaalia ohjelmia niin sanotusti, ei musaa enää. Niin jo, no en mä tiedä, kyllä se varmaan se Real World oli ensimmäinen, mikä tuli sitten 90-luvulla, mutta voisiko tämä olla sellainen viimeinen naula, niin kuin, vähän niin kuin yhdistelee realismia tai tämmöistä realityä ja sitten temppusta ja sitten niin kuin tämmöistä niin kuin, nuorisosekoilua. Niin. Nimenomaan nuorisosekoilua, niin kuin, joo, kyllä, vähän niin kuin Beavis ja Butthead seuraava vaihe sitten. Mutta se elokuva, eli se on semmoinen kuin Jeff Tremaine, eli sama jätkä, joka on siis vastuussa kaikesta näistä se olikin koko ajan väärä. Se haittaa. Niin, sama äijä, mikä on kaikissa vastuusta näistä jaksoista, eikö niin? Joo. Ja nyt sitten näistä myös elokuvista. Ja tässä ensimmäinen elokuva, siis sehän on juoneltaan todella monimutkainen, eli siinä on tosi kunnianhimoinen juoni, että oliko se niin, että Stanley Kubrick oli ollut osallistunut tähän käsikirjoitukseen jotain sellainen? Kyllä tässä on vaan pojille annettu kassillinen rahaa ja tehkää jotain. $5 miljoonaa budjetti, eli siis pidennetty jakso. Helvetin ison budjetin jakso, voisi sanoa tätä elokuvaa. Paramount filmiyhtiö löi käteen, että siitä menkääs kuvailemaan filmiä. Kyllä se kannatti. Kyllä se kannatti, eli tämä oli hirveä hitti tämä ensimmäinen, 85 miljoonaa. 80 miljoonaa tuli ekaa. Niin kun, 5 miljoonan budjetilla. mä vähän veikkaan, että Paramountille varmaan tohon aikaan kalasteli justiin, että heitetään kaikkea seinään ja katsotaan mikä tarttuu siinä. Tämä ilmeisesti tarttuu oikein kovaa. Että se oli sitä aikakautta justiin 2003. Silloin. Ja juontahan on tässä turha hakea. Tässähän on Ei ole. Tässä ei ole juonta, tässä vaan näytetään stuntteja ja jekkuja alusta loppuun 1,5 tunnin verran. Joo, tämä elokuva alkaa tämmöiseltä, kun Johnny Knoxville menee vuokraamaan auton ja sitten se palauttaa sen auton niin kuin sillain romutettuna, ihan paskaksi ajettuna ja siis pari pumpattavaa Barbaraa sieltä takapuukosta. Ihan hauska, just tämä on niin kuin mun mielestä se, missä nämä on niin kuin, tiedätkö, niin kuin parhaimmillaan, kun jekutetaan jotain sivullisia ihmisiä siinä se vuokraa, mutta hei, mitä sun pitää maksaa? Hey, I ain't gonna pay that. Sehän siinä oli, mun mielestä tämä ykkönen tässä niinku jekutetaan. Tämä niinku perustuu näille jekutuksille enemmän. Että, Joo, kyllä mä oon kirjoittanut, että tässä oli se golf-autoralli, missä ne ajaa golfkentällä golf-autolla ja sitten oli se, kun krokotiili oli siellä sen Pammarkeran äitin siellä lattialla. Ai niin oli tässä krokotiili oli se, kun se on taas sitten ei temppuulla, mutta kun ne oli siellä krokotiiliranchilla ja Steve Olle roikkuu siitä jostain. Lihapalaperseestä. Ne, siis todella vaarallinen temppu, että mä en voi kuvitella, että miten joku suostuu menee sinne. Ja sitten tässä oli se Tokio-homma, että ne oli mennyt Tokioon ja mun suosikkina ainakin on toi Party Boy. Joo, se mun mielestä se oli Party Boy. Siinä oli vähän semmoista niinku oikeasti, semmoista vähän räävittömyyttä niinku, ja siinä vähän niinku, tehtiin vähän pilaa
japanilaisille tosiaan. Siis ne, jotka ei tiedä mikä on siis Party Boy, niin Party Boy on semmoinen normaali näköinen jätkä, joka menee, että hei, haluaa testata erilaisia. Niin, haluaa testata tätä laitteita tossakin, että hei, voinko mä testata näitä stereoita, ettei se stereoliikkeestä. Joo, okei. Okay. Sitten mulla on tässä tää biisi. Se vetää vaatteet pois ja alkaa jorailemaan siinä ihmisten ympärillä. Se on se sama biisi näin sarjassakin. Joo. Sitten on tietysti tää Party Boy, ei Party Boy, vaan toi Bad Grandpa. Joo. Elikkä siitähän tehtiin sitten kokonainen elokuva. Mutta ei mennä vielä siihen, mutta siis tässä se on niinku, eli se on Spike Jonze ja Johnny Knoxville, ne on tosi hyvin maskeerattu tosi vanhuksiksi. Ja sinne tekee kaupungilla kaikkea erilaisia juttuja. Ja se varasteli tavaraa. Ja se heittää povera, hei mitä vittua tää teet? Hei ne on mun banaaneja. Joo. Ja sitten, niin. Sitten mun mielestä siis itse pidin siitä, kun ne meni keskellä urheiluliikettä ja aloitti Butterbeanin kanssa nyrkkeilyottelun siinä. Niin se helvetin iso kokoinen nyrkkeily. Ja se Knoxville saa kyllä isän kädestä siinä ilmeisesti vähän pahemmin kävi sitten, että oli saanut niin kuin vähän kovemman asteen aivotärähdyksen, että se oli niin kuin lähemmäksi kuukauden oksennellut. Joo. Ja siis tää on justiin tää Jackassin suola justiin se, että ne tekee niitä temppuja, mitkä voi olla tosi vaarallisia. Ja siis se, että missä se sanoisi, että tulee sillä tavalla, että minkä takia mä edes kattelen tämmöistä. Muutama idiootti, mikä nauraa vajaa älyisesti toiselle sattuu tosi paljon. Esimerkiksi tää on mun mielestä paras esimerkki tähän, mitä mä oon kirjoittanut, se paperiviilto juttu. Että siis kun ne viiltää tahalteen paperilla, siis sormien ja varpaitten väliin. Ja huulten väliä. Ja sitten hirveä sairaus mielipuolinen nauru siis ei tää ole elokuva. Tää on tämmönen just kavalkaadi erilaisia sairaita temppuja. Eikä edes sketsejä. Siis näin elokuvallisen mittakaavana ei tässä ole mitään. Ei tää ole mitään. Niin ja sit se viimeisin yksi temppu oli se, missä laittoi sen pikkuauton perheeseen. Joo. Ja sit lähti ottaa kuvia siellä. Niin se menee lääkärille, että hei mulla sattuu persettä, eilen oli ryyppäämässä. En muista mitään. Niin, että jotain tapahtui, mä en pysty kunnolla kävelemään. Ja sitten jahas katsotaan röntgenille, sit siellä on sellainen pikkuauto perseessä. Miten se sinne on mennyt? En mä tiedä. Vähän niinku huijataan tässä. Okei, se oli ihan hauska kanssa, mutta Niin, ja mun mielestä siis jos puhutaan ykkösen kaikista hauskimmasta kohdasta, missä niinku huijataan niinku muita, niin oli kyllä se, kun se meni sinne satanan sinne WC-pottaliikkeeseen ja sitten paskas sinne. Joo, se äijä, mikä aina paskantelee, niin sitten se meni istuu vessanpönttöliikkeeseen, sen pöntöllä otti lehden ja sitten Dave England. Niin, antoi mennä paskaa tuuttiin sieltä suoraan pönttöön ja se myyjä on sitten, what the fuck is he doing? Ei sä tuut siivoon, en tosiaan. Sitten kyllä aiheutti kyllä pahennusta silleen. Joo, kyllä. Mutta niiden ongelmaksihan sitten alkoi ton ykkösen kuvaston aikana alkoi ongelmaksi muodostumaan se, että nämä on todella kuuluisia nämä tyypit, että ne ei enää voi tehdä piilossa mitään. Että. Joo, siis voisin kuvitella, että siis niin suuri menestys, niin kaikki tuntee jo. Siis vähän sama kuin Bruno ja Boratti, eli siis Sacha Cohen Baronin. Voi olla vaikeaa löytää näin jymäytettäviä ihmisiä siinä, mutta kyllä ne silti temppuja sai kyllä aikaiseksi vielä. Ja varsinkin sitten kun tässä toisessa, niin siinä on nämä temput viety to the maximum, mutta jos nyt tää pistetään purkkiin tässä tää ensimmäinen, niin kyllä mä siis annan tälle ihan perus 3 tähteä. Mä en oikein tälle voi silleen antaa enemmän. Siis jos mä ihan aidosti niin puhutaan tästä ilmiöstä, niin mun mielestä CKY oli parempi. Ja tää oli niin kuin mä olin jo vähän niin kuin nähnyt. Niin just, että Kill Yourself, kun oot nähnyt pohjille, niin ei tää suo sulle mitään uutta varsinaisesti. Ja varsinkin sit, kun on ollut Jackass-sarja just, että ei tää varmaan niin kuin tee mitään uutta verrattuna se sarja, vaan niin kuin, tää tekee ehkä isommin niitä juttuja. Että niin kuin, ja siis mä en muista, mä oon varmaan se ensimmäisen näin. Käytiinkö me kattoo tuo elokuvassa? Niin, 2 käytiin. Mä en enää muista kyllä. Voi olla kyllä, mutta niin kuin. Mä muistan, kun tää oli iso juttu. Kyllä mä muistan, tätä mainostettiin paljon ja tää oli suur menestys tosiaan elokuvateatterissa ja todellinen kassamagneetti niin kuin tälle
tälle jutulle, kun tämä ei maksa mitään tehdä. Niin just. Ja että miten helpot rahat ne oli sitten kuitenkin. Mutta eihän sitä ikinä tiedä, niin. Ehkä, paljonko ihmiset käy katsoa. Mutta kyllä se melkein tiesi, kun ottaa huomioon. Tämä on siis oikein, juuri siis ihan täsmälleen oikein ajoitettu, että siis se ei ole niin odotettu 5 vuotta sen jälkeen, kun sarja on loppunut. Vaan niin se oli vuosi. Niin, siis heti niin kuin leffaa tuuttiin ja todennäköisesti vielä uusintoja pyörii tuossa, niin että se, niin kuin se rauta on silloin vielä kuuma. Ja samalla hän se teki siis Johnny Knoxvillesta supertähden. Hän alkoi pääsee näille mainstream-elokuviin tämän myötä. Että sehän on ollut vaikka missä filmissä. Olikohan se sitten justiin se Men in Black 2, kun Johnny, eikö se ole just näitä samoja aikoja kuin Johnny Knoxville, niin se on ehkä semmoinen elokuva, mistä mä ekan kerran muistan nähneen, niin siis semmoinen A-Jackass-tuotanto, missä oli Johnny Knoxville. Ja sitten Schwarzeneggerin Last Standissa niin, kyllä. Ja siis monessa muussa. On kyllä todella iso. Joo. Ei näistä muista kyllä mitään leffaajia tullut sitten. Että. Joo, mutta omat sarjat kaikki sai. Steve Oulta tosiaan ja Pontiuksen Wild Boys, missä niin kuin eläinten kanssa leikittiin. Ja sitten Viva La Bam tosiaan. Tuolle Pam Margera ja sen suvun ja lähipiirin esitteli siinä. No, mä annan kanssa 3 tähteä, enkä mä siis oikein, tää on tosi vaikea niin kuin arvostella, että niin kuin, onko tää 2 vaikka niin kuin parempi tai onko 1 huonompi, niin kuin siis se, että kun nämä on periaatteessa niin kuin ihan samaa. Se pistää 3 jaksoa samaan pötköön, periaatteessa katsot sen. Niin kuin. Ja sitten 3 lisää. Niin. Mutta se siitä, niin katsottiin tänään tosiaan heti perään tämä number 2, eli kakkosrööri sitten tuosta 2. Ja täytyy kyllä sanoa, että nämä on kyllä semmoisia filmejä, että ei näitä nyt ihan kauheasti, siis se nimenomaan se 80 minuuttia niin sekoilua, se alkaa olla jo sitä ääripäätä. Ja nyt me katsottiin heti toinen 80 minuuttia siihen perään. Ja mistä tämä juoni kertoo? No ei tässä taas mitään juonta ole, mutta heti alussa, kun tulee se härkäjuttu siinä, niin tajutaan, että nyt on puitteet kyllä paljon isommat kuin vielä 1. Eli avauskohtaus on se, kun nämä Jackass-jätkät juoksee jossain esikaupunkialueella ja siellä tulee niin kuin vapaaksi pääsettyjä tämmöisiä härkiä niiden perässä ja soi toi Ecstasy of Gold. Kyllä. Ennio Morricone. Joo, ihan näyttävä kohtaus kyllä. Ja huomaat, että tässä on, eikö tässä ollut pikkusen isompi budjetti tässä 2? 11,5 miljoonaa. Niin, tai no ei, siis enemmän kuin puolet isompi. Ja teki 85 miljoonaa takaisin. Joo, että huomaa, että jätkillä on niinku ihan vitusti enemmän rahaa kyllä. Meillä olihan tässä paljon näyttäviä stuntteja, se Johnny Knoxvillen se rakettijuttu ja sitten se toinenkin se härkätaistelu, se kone, missä ne oli, se, että ne semmoinen lasten keino, missä ne aina väistää, kun härkä hyökkää. Vähän vaikea selittää tällä videolla. Pitää potkia, että sillä vastapäin painotetaan. Niin kuin. Joo, ja sitten oli hauskaa, kun perseeseen tehtiin polttomerkkaus. Terroristi pilaa. Siis joo, se viimeinen, no ei mene ihan vielä siihen, jätetään se viimetteeksi, mutta niin kun, tässä myös oli toi John Waters oli yhdessä kohtaa, eli ohjaaja John Waters, se oli taiko Weemanin pois. Ja, se oli vuotta aikaisemmin, Johnny Knoxville näytteli Johnny Watersin ohjaamassa elokuvassa. Ja sitten, sano vielä se elokuva. Mä vittu muista, mikä sen nimi nyt oli. Sä sanoit sen tuossa aikana, mutta niin en mäkään muista, en mä varmaan. Kuitenkin niin kuin. Sitten oli ehkä, siis vähän, tässä oli, sanotaan nämä ehkä temput on tässä vähän ehkä jopa kivuliaampia ja vähän härskimpiäkin siis. Että tässä oli se, muun muassa se, kun ne oli limusiinissa ja se ovet oli lukossa siellä, ne pisti sen ampiaispesän sinne limusiiniin. Niin kuin, se on ihan kauheata. Joo. Siis se mitä sinne voi kuolla. niin. Ja sitten oli toi, oi vittu jo, siis ne kävi jossain maaseudulla tekemässä pari hassua maaseutukepposta. Niin. Ensinnäkin söi niin kuin hevosen paskaa. Kyllä, suoraan maasta, hevosen paskaa. Ja sitten toinen sitten joi pullollisen hevosen spermaa. Joo, se näytetään, ne ottaa sen näytteen sieltä. Ja sitten, no niin, kuka ottaa hömpsyt siitä? En voi edes kuvitellakaan. Mieti, se on vielä ihan lämmintä siinä. Ykkösessä en puhuta jäi sanomatta, niin syötiin sitten tuutillinen kusta.
Joo, niin se keltainen jäätelöjuttu, joo. Sitten tässä se sama jätkä muuten oli tässä, se oli pienoismallin vessa, niin se paskansi sen päälle. Siis tää niinku kuulostaa tää mielivikaiselta, koska tää on niinku, tää on ihan niinku omaa luokkaansa niinku, siis elokuva TV-sarja niinku, siis tää on siis sairaampi kuin Nekromantikki, mitä katsottiin kyllä. Näin niinku jos oikeesti ajattelee. Iilimato kasseille. Niin on silmämunaa. Joo, mä en pystynyt edes kattoon niinku silmämunaa iilimatoja. Sitten toi Preston Lacy paskantaa semmoisen rattiin, joka sitten ohjautuu niinku kypärään, missä se haju tulee sinne. Joo, ja se oksentaa toi Steve vittu. Ja sitten, oliko se tässä vai oliko se edellisessä se, kun ne meni sinne mereen ja sit ne hait tuli syömään katkarapuja niitten sieltä pallisäkistä. Eikö tästä? Joo, se oli tässä se. Joo, siis niinku voisin kuvata tosi ihan vitun vaarallista. Mutta joo, sinne muuten huomasitko, se ei kauhean selvästi näyttänyt sitä. Voisiko se olla, että se ei ole onnistunut niin hyvin, että ne ei ole saanut semmoista outoista sieltä sitten. Mutta mun mielestä kaikkein paras juttu tässä oli ehdottomasti tämä Bad Grandpa, kun se oli se lapsen kanssa. Pojan poika on siinä. Ne on joku grillin siinä katoksessa ja tällä. Ja sitten, otatko huikat, niin saa viinapullo ja se poika ottaa huikat siitä. Ota röökin. Poika ottaa röökin. Sitten ne sivusta, kun hei, mitä vittua? Onko tämä oikea tupakka? Niin mitä vittua sulle kuuluu? Me ollaan Los Angelesissa. Täällä on julkinen juopottelu kiellet. Ai jaa, haista vittu. Pidä huolta omista asiassa, saatana äidin nussi. Niin, satana tungee sut mutsis vittuun takaisin. Joo, siis niinku tosi törkeitä vittuilua, niinku se pappa ja nuori poika. Niin shut up! Eiku mikä se on? Go fuck yourself, se pikkupoika sana. Niinku se äijä on tuolla, se on meinaa tulla vetään turpaan. Niinku. Ja enkä ihmettele kyllä, että niinku aikamoinen kyllä niinku teekö. Aikamoinen niinku teekö, saa olla niinku tosi kovat ballsit, että tekee tommossa kyllä. Mä väitän, että jos Knoxville olisi omalla naamalla siinä ollut, niin hänet olisi tunnistettu. Ihan varmasti. Jackass oli tossa vaiheessa tosi iso. Joo, ihan varmasti. Ja jos siinä ei olisi ollut tätä, tiedätkö niinku vaarimeikkausta, ja se olisi ollut tavallinen äijä. Varmasti olisi tullut tappelu sen. Että ei kehdannut varmaan, että okei, tää äijä on niinku, vittu tää on 90, tää on varmaan seniili. Ja sitten kyllähän ne sitten muutenkin otti irti, että ne sai sitten Grandma siinä myös, mitä sitten Spike Jonze esitti. Kyllä, niin joo. Se oli niin kuin vaatteet ei pysynyt päällä siinä. Ja se riippuvat tissit. Hei, sulla on vaatteet pois. Mitä? En mä tiedä. No, kun siis mulle tulisi mieleen, tiiäksä, että se on joku niin kuin, tosi vaikeasti niin kuin, sairas ihminen, siis niin kuin, joka on karannut jostain. Eikö se päästään vielä? Että ei ole ihan niin sanotusti kaikki muumot enää kanotissa. Aloin väkisin miettiä, että voiko tänä päivänä edes tollaista tehdä. Että niin kuin, en tiedä. Siinä periaatteessa irvaillaan niin kuin vanhuksilla. Niin, ja kohta muillekin kyllä. Ja, siis mä oon ihan varma, että näissä molemmissa filmeissä tai kaikissa filmeissä, niin meille ei näytetä sitä, mutta siis niin kuin, aina kun tekee jonkun tempun, niin siellä ihan varmasti joku ambulanssiporukka on siinä niin kuin, ihan lähettyvillä katsomassa, koska niin kuin, tää on kuitenkin studion elokuva, niin ei ne voi tehdä sillä, että joku joltain oikeasti niin kuin, lähtisi henki tällainen. Niin kuin, olihan se, kun ampuu ilotulitusraketteja perseestä. Joo. Oliko se tässä? Niin olikin jo, kun ne oli siellä Tokiossa. Joo. Niin, joo. Että voisi käydä pahasti kyllä. Sitten, joo. Tätähän vaivasi tämä elokuva, niin kuin, että tämän elokuvan aikana syntyi kohu, kun nämä kun ne oli kuvannut. Niin tämä Uncle Vito, tämä Vito Margera, eli Pam Margeran setä. Niin, se ohjelman jaksoissa. Joo, se on semmoinen paksu äijä, jolla on hampaat huonossa kunnossa sun muuta, niin se oli syyllistynyt sitten seksuaalisen ahdisteluun. Ja sitten tämän ensiltä sitten venähti, että piti poistaa hänen kohtaukset pois ja sitten oli myöskin digitaalisesti poistettu niin kuin tausta. Hän oli niin kuin taustalla pyörimässä, niin poistettiin hänet siitä. Että hänhän sai siis tuomion siitä. Onkohan Vito vieläkin linnassa? En tiedä. Se on kuollut. No ei ne varmaan enää siellä sitten ole. Luuranko pidetään sellissä. Mutta tosiaan niin. Niin, siis tämähän huipentuu sitten mun mielestä ainakin siis se aika paha sketsi, kun ne huijaa sitä yhtä niiden kaveria, se paskantaja ja justiin, että ensinnäkin ne
niinku maskeeraa sen arabin näköiseksi ja sitten pistää parran, mikä on kaikkien näistä munakarvoista ja perskarvoista tehty. Se ei tiedä sitä. Ja ne pistää sen niinku huijaan taksikuskia, että hän on terroristi, että hän on menossa räjäyttää lentokoneita. Mutta tämä mies, joka on arabiksi naamioitu, niin ei tiedä sitten sitä, että tämä taksikuski on mukana siinä. Ja se niin kuin näyttelee sellaista no nonsense äijää, että silloin niin kuin, se ottaa aseen ja se, no niin, nyt vittu on terroristi. Niin me takakonttiin joo, siis se on ihan hauska kyllä, että vois kyllä kuvitella, että se on vittu se olisi kusessa kyllä. Niin. Olihan se nyt ihan vittu paskat housussa siinä. Ei me yritetään tehdä tämmöistä sketsiä vaan, älä vittu turpa kiinni, mene sinne takaluukkuun. Niin, ja sitten kun se oli siellä takaluukussa sisällä, alkoi mukaan ammuskella niitä sen kavereita. Niin. Joo. Niin, no okei, sitten tuli vielä sen jälkeen tuli se musikaalikohtaus, mikä on jostain musikaalista. Ja siinä niin näkee, että siinä on rahaa panostettu. Siinä on rahaa panostettu kyllä, että se kaikki tanssijat ja kaikki, mitä ne tekee, siinä jotain pieniä sketsejä. No mutta, oliko tämä parempi kuin ensimmäinen? Kyllä tämä mun mielestä oli. Tämä oli jopa mun mielestä paremmin kuvattu. Tämä oli elokuvamaisempi. Tämä oli mun mielestä toi kuvaus, sanotaan, että kuvausvälineet oli jo niin kuin mennyt eteenpäin. Joo, tästä. selkeästi teknisesti on parempi, että niin kun, kyllä se muutama vuosi teki ihmeitä niin kun digitaalisille kameroille kyllä tuossa välissä. Eikö se ole 4 vuotta väliä? Joo, oli 2006 tosiaan. Niin. Ja 3. Mitä? 3 vuotta. Niin, mutta en mä tiedä, siis mä tykkään niin kuin sanottu enemmän näistä jekkuhommista ja piilokamerajutuista, niin mun mielestä tässä oli vähän vähemmän niitä. Että... Joo, mutta tää oli mahdoton tehtävä. Muuten siis, että aina on todella papalla ja mummelilla, niin ne pystyy niin ottaa, mutta sä et pysty, ainakaan Jenkkilässä, olihan Intiassa hän ne yritti vähän ottaa irti silleen. Oliko muuten Intiassa siinä? No kun siinä oli ja Japanissa oli se yksi kohtaus. Niin, että kun mä katsoin, että siis kummallisia kirjaimia. No, kun Intiassa oli se, kun se iso äijä, se Preston Lacy lähti juoksemaan ja sitten lauma intialaisia kääpiöitä juoksi sen perässä. Musta vähän tuntuu, että olisiko ne ollut suuret suunnitelmat, että me tehdään Intiassa näitä, mutta sitten siellä niin kuin, ei ole vaan niin kuin, saanut hyvää aikaiseksi. Ei ole vaan onnistunut ja se ei ole vaan niin kuin, ollut niin hyvää, mitä ne ajatteli. Voisi kuvitella, että molemmissa näissä elokuvissa, niin, tai kaikissa näistä, niin niillä on ihan vitusti matskua, tiedätkö, että mistä sitten alkaa editoimaan. Ja tästähän on olemassa 2.5. Niinpä. Me siis katsottiin ihan tää tavallinen versio, mutta eikö se ole niinku 2.5 ja sitten on 3.5 on tästä kolmosesta sitten, että onko siinä sitten mitä puoli tuntia enemmän jotain juttuja? En mä tiedä mitä. Siis siinä on 1,5 tuntia. Siinä on ihan oma elokuva kaikissa. Että... Okei, no ilman kos. Tätä on helppo tuottaa tätä maskua, ainakin halpa. Mutta kyllä mun mielestä niin tää riittää kyllä ihan näistä, että en mä nyt jäänyt kaipaamaan, että voi saakeli kun taas ollut vielä tunnin pidempi kyllä. Että tää olisi kyllä ollut hieno katsella vielä. Että, niin kuin sanottu, niin tää on tämmönen yhden one trick pony niin sanotusti. Kun sä näet yhden, niin kyllä nää melkein oot nähnyt kaikki sitten. Joskin ihan hassuja sketsejä. En mä voi sanoa, että ettenkö mä ois niinku nauranut monta kertaa. Että kyllä. Siis tässä niinku jekuttaa toisiaan. Tekee toisilleen ihan vitusti. Esimerkiksi tää viimeinen istuu sinne tuolille ja yksi heittää kortteja mukaan sen persvaakalle. Niin sit ne asensi siis niinku sinne tuoliin kiinni sen sähkösokkihässäkään. Että nyt sai se saatana, kortit sattui ihan helvetistä. Niin. Osut aika tarkasti tuohon hermoon. Sulla on varmaan joku semmoinen laite, joka heittää noita kortteja mun persvaakalle. Niin tulee hyvä sähköisku. Niin. Joo. Et siis molemmissa kyllä tuli naurettua ihan hyvin, mutta kyllä kauheasti, en mä voi antaa arvosanaa oikein tällekään. Sanotaan se sama 3 sitten. Että... Mä annan 3,5, koska mun mielestä tässä vietiin taas tunttityöskentely ja luovuus, mitä kaikkea ne keksi näiden kanssa. Että kun näkee, että on isommin rahaa ja niin sitten ne myöskin puitteet on sillä myöskin kohdilla ja samalla tuntit vähän isontuneet siinä. Mutta jekutukset tosiaan niin kun ne siirtyy enemmänkin toisiinsa. Että ainoa millainen niin kuin ulkopuolisia jekutti oli se pappa ja mummeli siellä. Joo. Sitä jos mä olisin halunnut enemmän nähdä sitä Pat Grandpaa ja sen poikaa, mutta eikö se tässä ole? Onko se poikakin tässä? On. No niin, tätä odottelen ihan innolla kyllä kaikista eniten kyllä näistä sitten. Meidän Jackass Marathon sitten jatkui elokuvalla Jackass 3, eli
filmi vuodelta 2010, jossa on ihan täsmälleen sama tuotantotiimi, sama ohjaaja, Jeff Tremaine. Ja sitten on tuottajina Johnny Knoxville ja Spike Jonze ja mitä kaikkea. Ja käsikirjoitusta ei taas ole kauheasti. Ei. Ja tosiaan 2010 vuonna kyseinen leffa valmistui ja ehkä siihen niin kuin voi sanoa, että silloin oli tämä 3D-buumi tuloillaan. Joo. Ja sitten ne sitten päätti myös ottaa tästä buumista edes jotain irti. Ja tosiaan tähän on toisella nimellä Jackass 3D. Joo, kyllä. Eli siis, me nyt kyllä katsottiin nyt ihan perusversio tässä. Tämä on tämä Blu-ray. Siinä olikin DVD, siinä ei ole 3D-versio siinä sitten, mutta tosiaan siis ihan täsmälleen sama meno jatkuu, eli erilaisia kohtauksia vaan sitten. Ja huomaa, että äijät on kyllä vähän vanhentunut. On. Aika paljonkin siinä sitten. Mutta mulla taas on lista tässä käytännössä näistä merkittävistä jutuista tässä. Eli näissähän on aina sitten ainakin tullut vähän niin kuin tavaksi sitten näissä myöhemmissä Jackass, että se alkaa semmoitteella niin kuin massiivisella jutulla. Ja tässähän se alkoi sillä ne tuli sinne studion sisälle. Niin, ne tuli studiolle sisään siinä. Ja sitten alkoi räjähtelemään paikkoja. Niin. Mun mielestä se päättyikin samalla lailla. Eikö se päättyi siihen, kun ne tuli, mutta tässä ne tuli sinne ja siinä alkoi töniin toisiaan ja tällä. Että ihan hyvin kuvattu ja hienosti tehty. Mutta se mikä tää nyt oli näitä kohtauksia, tässä oli tää jättiläiskäsiläppäs. Joo, se oli hyvä. Se oli hyvä. Se oli oikeasti hauska. Gimme five. Joo, Bam Margera yrittää tuoda. Kuka toi niitä soppakulhoja sieltä ja sitten sieltä tulee se läppäsy. Joo, sitä ja sitten Bam Margeraa kanssa. Joo. Ja sitten oli tää aika vaarallisen tuntunut temppu. Siis ei nyt kaikkea käydä läpi, mutta niin se mehiläispolttopallo. Joo. Eli oli niin kuin ampiaiskeko pistetty siihen, jokin niin kuin naruroikkuu. Niin, sitten ne alkoi viskoon toisilleen silleen näin. Ja siis tää on niin kuin ihan oikea ampiaiskeko ja ne jätkät oli alasti. Niin. Voitte kuvitella monta. Oli niillä karhupipot. No niin, se oli hyvä, että ne oli karhupipon päät. Sitten oli tämmönen lentokone, siis se oli suihkumoottori. Lentokone paikallaan ja jumalan kautta ne lensi siinä sitten, niin kuin näkee se lentokoneen voima. Ihan hauska. Niin. Huomaa, että tässäkin että rahaa on käytössä ehkä vähän enemmän. Tähän oli kaikista kallein, 20 miljoonaa. 20 miljoonaa, joo. Paljonko tää tienasi sitten? Tää teki 180. Okay. 182 olisiko ollut, että se olisi ollut eniten Jackass-elokuvista. Sitten tässä oli tosi kuvottavia juttuja. Tää oli tää Preston Lacy, eli se pulskapoika, niin se vedettiin sen muovikelmuun. Ja sitten se niinku hikoili. Joo, ja sitten se joi sen hien. Joi sitä hikeen, ja sitten se on aina se kuva, ja mä en muista mikä sen nimi on, Alan vai mikä. Se aina yrjöilee siellä. Mutta siis se ei ole mitään verrattuna siihen vittuun paskatulivuoreen. Eli on pienoismallin keskellä on semmoinen perse pystyssä. Ja tulivuori niinku purkautuu. Niin, eli se on niinku maalattu, että se olisi niinku vuori ja sitten se on se yksi niistä jätkistä. Se niinku, joka paskan taakaa, Dave England. Joo, Dave England turauttaa kunnon eväät sieltä sitten. Hyvin vittu, siis hyvin vittu. Niinku, Joo. Tässä nähtiin myös suomalaisia vahvistuksia, eli Extreme Dudesonit oli ihan pienessä roolissa sitten tässä. Eli se oli se, kun ne kiipesi johonkin tai vuorella, lumisella niin kuin mäellä kiipesi puuhun ja sitten ne sahasi se puu poikki. Ja sitten sehän on siinä 3.5 Dudesonilla vähän isompi rooli sitten. Joo, eli nyt siis tosiaankin katsottiin tässä ihan perusteatteriversio, eli tämä Jackass 3, että siinä on olisi ollut extended-versiokin sitten, mutta niin vähän ajateltiin, että tässä nyt me tänään katsottiin kolme elokuvaa, niin mennään nyt sillä vähän lyhyemmän, mutta ilmeisesti Extreme-versiossa on sitten kaikkea näitä niin kikkelijuttuja enemmän vielä. Joo, ja siis tässä tämähän on siis saanut just nimenomaan niin kuin ikärajan noin korkealle nimenomaan sen alastomuuden takia, että ne sitten vähän, siis siinä oli ilmeisesti semmoinen kohtaus otettu pois, missä on työnnetty tupakka perseeseen ja sitten se ottaa sen tupakan pois ja sytyttää sen tuleen ja sitten niin kuin tällaisia juttuja on otettu niin kuin pois. Joo. Ja sitten siinä taisi olla myöskin se, että Ryan Dunn liimaa itteensä Bam Margeran isän selkään itteensä perseellä sillä, että pussit ja kaikki näkyy sinne ja sitten se yrittää repiä itteensä irti siitä. Joo, kuulostaako hauskalta? Tää on niinku pelkästään tän tyylistä. Niinku. Aikuiset miehet sekoilee ja sitten niinku, siis en mä niinku tiedä,
alkaa vähän kyllästyttää. Tää niinku tämmönen, niinku, tiiäksä, miten mä sanoisin, ilkeämielinen ja iloton tämmönen naurun käkätys, niinku, mitä on koko ajan niinku, niinku siis semmoista niinku se vahingon iloinen nauru. Niinku siis se tuntuu, että se on niinku tekonauruakin jo, niinku, että alkaa vähän niinku vituttaa siinä ja siis niinku, älkää niinku oikeesti kattoko näitä peräkanaa tällä. Tai no en mä tiedä, ehkä siellä joku on semmonen Jackass-fani, joka kattelee, mutta Kyllä nyt alkoi mulle niinku, tää niinku, tuntuu, että tää leffa oli nähty niinku 30 minuutin kohdalla, että, niinku, että tää meni koko ajan samalla kaavalla. Että niinku sanotaan näin, että siinä oli semmosia, leffan parasta osaa oli mun mielestä se, kun ne jekutti toisiaan. Oli vaikea enää jekuttaa ulkopuolisia, koska nämä tiedetään nämä tyypit niinku joka paikassa. Ja sitten ne jekut oli mun mielestä, niinku, jos tuli niinku ulkopuolisia jekutettiin, niin se oli vähän niinku mitään sanomattomia jekkuja. Ja se, kun se iso äijä menee paskalle ja tulee kääpiönä takaisin, se oli ihan hauska, joo, mutta se oli vähän silleen, niin kuin, olisin odottanut vähän jotain enempää. Paras jekku mun mielestä oli se, kun Pam Margera leikkii Rockia, se käy hakkaamassa porukkaa takapäin, lyö niin kuin hanskalla silleen, että itse asiassa se oli aiheuttanut ilmeisesti 3 aivotärähdystä niin kuin omalla tempauksilla. Ja ne päästiin niin kuin tehdä sille takaisin jekun. Eli se yritti käydä sitä yhtä jatkaa hakkaamassa, mutta ne oli tehnyt semmoisen valereijän sille ja se tippui sinne valereikään ja sitten ne täytti sen käärmeillä. Ja sillä hän oli ihan sairas käärmepelko sillä Pam Margeralla. Tämä antoi opetuksen. Oli tässä siis niin kuin, mä sanoin varmaan aikaisemminkin tämän, mutta mun mielestä näiden elokuvien suola on nimenomaan se, että kun ne tekee niin kuin piilokamerajuttuja, jekuttaa muita ihmisiä. Tässä oli mun mielestä selvästi vähemmän niin. Mutta oli tässä kuitenkin muutama lyhyt Bad Grandpa juttu. Siis se, kun se on niin kuin tyttärensä kanssa oli tää kielisuudelmia, puristelee persettä se yksi, että hei, ei sun pitäisi tehdä tuommoista. Onko se edes niin kuin täysi-ikäinen? Joo, se on 19. Se on mun tyttären, se on mun granddaughter. Ei jumala, ei sun pitäisi tehdä semmoista. Joo. Ai. Mutta Irving Sisman on vähän semmoinen näin. Ehkä se huipennus tässä oli se, niin se kaikkein kuvottavin juttu oli se, että Steve-O, kun se on siinä kakkakoktailissa, se kun se heitetään pajamajassa. Se... Ilmeisesti yli viikon pitkän paskat ollut, sillä tänä siis... paskantanut se kuvausryhmä semmoisen tiettyyn pottiin ja sitten ne päätti tehdä niinku shit-cocktailin siinä. Sitten. Joo, se lentää yläilmoihin siellä pajamajan sisällä ja sitten se niinku lentää ympäri ämpäri niin, että ne kaikki ulosteet lentelee ympäri ämpäri ja bam, ei toi Steve-O ihan paskassa, hyi vittu. Kyllä. Hyi vittu, en mä tiedä siis niinku... Tässä ensimmäisen kerran alkoi tulee silleen, että tää on niin vittu nähty, että miksi näitä tehdään enää, että nyt pitäisi alkaa keksiä jotain tosi paljon uutta. Sama juttu ja siis niin periaatteessa sä voit katsoa minkä tahansa näistä Jackasseista, niin sä oot nähnyt se jo, mutta tässä oli vähemmän sitä piilokamerasketsiä, niin ei niin hyvä. Mä annan 2 tähteä tälle. Mä annan, tää melkein heikompi alkaa olemaan, mutta joo. Mä annan 2,5 vielä tällä, että mä oon armollisempi silleen, että tässä oli semmosia, tää oli hyvin kuvattu, siis nimenomaan se, että se oli 3D:llä, että se oli niin jotenkin hauska, esimerkiksi se hidastettu dildo siinä. Ja, joo, se olisi ihan mielenkiintoista nähdä, tiedätkö, tällainen 3D-versio tästä, niin. Että nyt tosiaan katsottiin perusversio, niin olisi ihan mielenkiintoista. Ja varsinkin se 3,5-versio, sekin on varmaan 3D sitten, niin sitten näkisi uusilla sketsillä, koska vaihtelua tässä juuri ei kauheasti ole kyllä. Niin. Mä oon sitä mieltä, että se 3,5 on melkein parempi. Itse sen nähneenä, niin voin sanoa. Ehkä se, no en mä tiedä. Eiköhän tää ole tässä niin kuin tää Jackass-homma. Nyt kun me mennään katsomaan se teatteriversio vielä sitten, niin mä veikkaan, että siinä on niin kuin sitten taputeltu. Mun osalta ainakin Jackassia loppuelämäksi sitten. Mutta tosiaan 2,5 tähteä multa ja sulta 2 tähteä. Sittenhän kului tässä vähän aikaa sitten 12 vuotta. Joo. Eli vuonna 2022 tuli semmoinen kuin Jackass Forever-elokuva sitten. Kyseinen leffahan kuvattiin covid-aikaan. Tässähän on puolet kuvauksissa, että jatkella on maskit päässä siellä. Joo, sen huomaa kyllä, että siellä on se kuvausryhmä, niin kaikilla on maskit tällä. Sen kyllä huomaa, että jätkät on vanhentunut kyllä. Ja näinhän se on, että tästä puuttuu kokonaan tärkeä henkilö, Bam Margera. Ja sitten Ryan Dunn, joka 8 kuukautta 3 jälkeen meni kuolemaan rattijuoppona ja kännissä ajoi auton mettään ja kuoli siihen kaverinsa kanssa. Aivan. Joo, ja
Pam Margera potkittiin tämän leffan kuvauksista kesken kuvauksen, koska mies ryyppäsi ja veti kamaa aika ahkerasti. Ja tämä piti olla leffa, missä niin kuin kaikki on selvinpäin ja aikuisia. Ja no, jos jatka tulee päissään sinne ja päihteitä käyttää siellä kuvauspaikalla, niin hän sai sitten kenkää. No, mutta sitten tässä on koko joukko uusiakin tyyppejä sitten, että on se Jack ja sitten on Boobies ja sitten se musta jätkä, minkä sen nimi oli. Joo. Ja sen isä, se Dead. Eikö se oli joku Sharkki? Dead Shark. Joo. Ja sitten oli se ensimmäinen nainen. Ensimmäinen nainen, joo. Vähän harmillisesti se ei kauheasti ole kyllä tässä. Ja nyt meillä siis ei ole mitään fyysistä. Tätä ei taida olla julkaistu. Ei ainakaan Suomessa. Mä en täkkisiltä keksi. Me katsottiin tää Viaplayn kautta, mitä mä olin joskus silloin, kun se julkaistiin, niin sitten mä ostin sen sinne 2002 vuonna kyllä. Joo. Ja sitten se on edelleen siellä mun kirjastossa. Ja sitten silloin tällöin aina palailen siihen. Joo. Mutta ei tässä sen enempää juontaa, että siis tää alkaa sarjan kalleimmalla kohtauksella, $3 miljoonaa, niin kuin sä sanoit, että semmonen niin kuin, vähän niin kuin Godzilla saapuu kaupunkiin ja se onkin sitten semmonen... Pontiuksen kyrpä. Niin, siis Pontiuksen kikkeli ja se on kuvattu osittain pianoismallissa ja sitten osittain sitten joku sijaisnäyttelijöiden kanssa. Joo, kyseisen kohtauksen hän ohjasi Spike Jonze. Joo, ihan näyttävä hassu kohtaus, mutta niin, se pistää vähän niinku... Ehkä vielä enemmän tässä kuin edellisessä, niin nyt on ideat vielä enemmän loppuun. Ja sen huomaa sieltä, että tämä ei ole niinku... Nämä tuntuu olevan tosi pitkiä aina nämä kohtaukset. Siellä missä niinku aikaisemmin on ollut mennyt tosi nopeasti aina eteenpäin, niin musta tuntuu, että tässä niinku jäädään samaan niinku sketsiin niinku pitkälle. Ja sitten niinku kulutetaan loppuun se ihan, ja sitten siihen asti, että sua alkaa jo kyllästyttää, että meeppäs uuteen juttuun jo pikkuhiljaa. Että... Joo, ja sitten nämä uudet tyypit ei mun mielestä ole kauhean hauskoja. Ei. No siis... Boobis on ihan hauska, kun se on niin tyhmä. Niin tässä siis, en mä tiedä, onko ne niinku sellainen niinku, se kauhean... Onko ne välttämättä huonoja, mutta niin kuin se, että kun sä oot tottunut tiettyyn samaan porukkaan, kyllä. Niin selkeästi tässä on varmaan niin kuin vanhat veteraanit haluaa vähän niin kuin, tiedätkö, ehkä vähän ottaa taaksepäin, että ei kaikkia juttuja heidän tarvitse tehdä. Esimerkiksi tässä oli semmoinen kiveksille hakkausjuttu, kun se tuli se nyrkkeilijä ja tuli lyömään kunnolla kiveksille ja sitten kun sen munien päälle hypättiin, mikä semmoinen pokostik. Niin siis, mikä tää pomppukeppi. Niin, pomppukeppi. Niin siinä oli selvästi tää uusi äijäkistä, että niinku, varmaan niinku Johnny Knoxvillekään ei enää halua olla tämmöisen. Mutta sitten tässä oli mun mielestä taas niinku, pari juttua oli sitten taas niinku Jackassin ihan niinku kärkipäätä niinku luovuudessa. Joo. Esimerkiksi se oli mun mielestä ihan sikaluovaa oli se, että ne houkutteli nämä jätkät sinne huoneeseen ja sitten, että tässä on tämmöinen kalkkarokäärme, että me yritetään ottaa keksi sen pään päältä ja sitten yhtäkkiä ne juoksi ulos sieltä huoneesta, löi huone pimeäksi ja sitten niin sanotusti mukamas päästiin ne kalkkarokäärmeet vapaaksi sinne huoneeseen, niin se oli ihan hauskaa, mutta sitten ne alkoi niitä pelotteleen siellä, että tuli se Silence of the Lambs. Joo, Silence of the Lambs huone, että niillä oli sellaiset niinku pimeä näkökamerat ja niinku ne säikäytteli. Joo, se oli ihan hyvä, sekin vähän ehkä jatkui pitkään, mutta... Joo. Ja sitten se, kun ne laittoi sen valheenpaljastustestiin sinne ja sitten ja lohia ja hunajaa täyteen ja päästi karhun siihen huoneeseen. Joo, siis herranjumala, niin oikea karhu sinne niin nuuhkiin sitä ja se äijä on, ei what the fuck, mikä tää on. Niin ja oli sitten myös tää korppikotka, mikä syö viime munista sitten syö jotain lihampaa. Niin toi on just tämmöisiä vaarallisia juttuja. Huomaan vähän, että tähän on tullut tää Wild Boys juttu vähän. Aina joka jakso tuntuu olevan enemmän näitä eläinjuttuja, tiedätkö? Ja tässä ampiaiset Steve on kikkelin ympärillä, niin vittu en menisi ikinä, niin hyi helvetti. Niin ihan vittu järjetöntä. Joo, niin. Bad Grandpa oli yhdessä kohtauksessa. Joo. Se oli se, kun se lensi sieltä katosta läpi. Joo, niin oli, se meni huonekaluun liikkeeseen, missä oli kaikki -50. Sitten se yritti katsoa semmoista ilmapatjaa, mihin se menee niin kuin löiköillä. Ja sitten se iso kaveri tippuu ja se lentää sitten sitä patian kautta niin suoraan katosta läpi. Se oli ihan hauska. Niin se oli joo. Mutta tässäkin niin kuin voi laskea, että niin kuin nämä muille ulkopuolisille ihmisille tehty piilokamerajutut oli yhdellä kädellä laskettavissa. Että niitä pitäisi olla niin kuin enemmän. Että. Niin, sitähän huipentuu otteeseen vähän niin kuin sotakohtaukseen sitten. Eli se on semmoinen niin sanottu vomitron, eli nämä uudet tyypit pistetään siihen pyöriin. Ja Steve niin pyörii, että teidän pitää juoda litra maitoa samalla, kun pyörii siihen niin kuin tällä.
Sitten se alkaa tulee sellainen pommituslento. Ja sotilaat tulee ammuskelemaan niitä paintball-pistoilla ja tällainen. Joo, on tässä kekseliäisyyttä kyllä, mutta niin mä en mitenkään kyllä pysty välttyä siltä tunnelmalta, että kyllä tässä on vielä vähemmän niin ideaa enää jäljellä kyllä. Että. Taloudellinen menestyshän tämä oli ottaa huomioon, että covid-ajasta oli kysymys. Niin 15 miljoonaa budjettia, 82 miljoonaa tehdään niin voitto, että se on iso raha covid-aikaan ottaa huomioon, että sitä rajoitettu tosi paljon, missä sai näyttää ja sun muuta. Että. Niin, ja siis tää ei varmaan Suomessa ollut ollenkaan. Ei ollut leffassa mun mielestä ollenkaan. Aika musta, että olisi ollut. Itse asiassa mua vähän yllättyikin, että on tullut jossain vaiheessa Jackass-elokuva. Ei sitä kauheasti Suomessa puhuttu, eikä. Ei välttämättä kauhean ihmekään. Kyllä musta vähän tuntuu, että tällainen niin nämä Dudson hommat, ne on ehkä vähän niin kuin, mennyt ohi jo suurimmalta osalta ihmisiä sitten. Ihme, että nyt tämä Jackass, mitä mennään kattoon kohta, niin tulee vielä Suomessakin elokuviin sitten. Että saa nähdä minkälainen elokuva se on, mutta ennen kuin mennään siihen, niin meillä on vielä yksi elokuva sitten tässä. Saman porukan tekemä 2013 vuoden elokuva kuin Bad Grandpa. Ja tää näistä poikkeaa sillä lailla, että tämähän ei ole mikään niin kuin tämmönen pelkkiä erilaisia kohtauksia, vaan tää on ihan oikein dramaattinen elokuva. Vähän samaan tyyliin kuin esimerkiksi Sacha Cohen Barenin tää Bruno ja sitten toi Borat. Elikkä vähän semmonen niin kuin, mä en edes tiedä onko näille tämmöiselle genrelle nimeä, tämmönen niin kuin piilokamera-elokuva. Tiedätkö, että sulla on niinku piilokamerakohtauksia peräkkäin ja ne niinku palvelee niinku semmoista dramaattista tarkoitusta siinä sitten. Että siinä on ihan niinku aito juoni. Aito juoni, kyllä. Eli kertoo tästä Bad Grandpasta eli Irving Switchmanista, jonka tytär, ei kun on vaimo kuolee ja sitten samalla sitten tytär tulee hautajaisiin, jolla on vaikea huumeongelma ja sanoo, että minä joudun nyt vankilaan ja tässä on semmoinen tilanne, että tämä poika pitäisi viedä isälleensä tonne ja tonne kaupunkiin. Mä en muista sen kaupungin nimeä tässä. Ja siinä sitten vähän niin kuin väkipaula tämä pappa sitten, että selvä homma, että mä lähden nyt viemään ja vähän väkipaula lähtee sitä viemään ja sitten näytetään sitä matkaa sinne. Alkaa semmoinen road movie, missä sitten näytetään niiden koheltamista siinä matkan varrella erilaisin, mitä sitten siivittää nämä erilaiset piilokamerakohtaukset toisen sen jälkeen. Ja sitten samalla aletaan huomaan, että tässä on syvä yhteys kehkeytyy näiden kahden väliin. Eli Billy on se poika, joka on 8-vuotias poika ja sitten jota esittää helvetin loistava Jackson Nicole. Ja sitten ja niiden välillä alkaa sitten syntyä kemia ihan aidosti ja sitten voisiko sanoa, että että ne huomaa, se pappa alkaa huomaan, että ihan oikein, että sydän sulaa siihen jätkään. Siis, tämä on niin hyvin tyypillinen tämmöinen road movie kaava, että eripurainen pari ensin vihaa toisiaan ja tällainen, ja sitten jotain tapahtuu, ne alkaa pikkuhiljaa bondaa siinä, ja sitten kun on sen eron hetki, niin sitten ne ei niinku haluaisikaan eroa. Tosi tyypillinen. Eikö niinku Brunossakin ole, eikö Boratissa taisi olla vähän samanlainen road movie kaava. Tuommoinen road movie filmi, niin se sopii tämän tyyliseen piilokamerailuun ehkä ihan hyvin. Ja täytyy sanoa, että siis Johnny Knoxville, kerrotaan se, niin esittää tätä Bad Grandpaa siis tässä Irving Switchman. Maskeerauksessa tällä. Ja mun mielestä tämä toimii helvetin hyvin. Tässä on hyvää kemiaa näiden pojan kanssa. Siis paitsi että tämä poika on tosi hyvä näyttelijä, niin on kyllä Johnny Knoxvillekin tällä. Ja sitten nämä on harvinaisen onnistuneita nämä piilokamerajutut. Mä en tiedä kuinka, onko ne jotenkin osittain lavastettu ja jotenkin, mä en osaa sanoa. Mutta niin kuin mun mielestä tämä soljuu sekä tarinalla että niin kuin näillä sketseillä niin kuin kohokohdasta toiseen mun mielestä varsin suvereenisti kyllä. Joo, ja ne kohtaukset, ne piilokamerakohtaukset, ne on suunniteltu sillä että ne vie sitä juontakin eteenpäin. No siis nimenomaan, ja se siis niinku aidosti hauskoja. Niin, siis oli, me vittu räkätettiin tää koko leffa menemään. Joo, siis ihan niin hautajaiskohtauksesta lähtien, kun se ottaa vahingossa sen mikrofonin mukaan, menee puhumaan sinne narkkarityttärelle. Se on ne sivulliset on siellä, En mä halua sitä sun pikkurunkkua viedä yhtään mihinkään. Joo, ja siis tässä on tosi ronskia huumoria. Pappa menee sinne strippibaariin ja kassit roikkuu siellä ja kaikki katsoo, mitä vittua. Joo, ja sitten juottaa pikkupoikaa känniin ja samalla
jalalla yrittää ohikulkijaa iskeä. Ja joo, ja siis nämä iskuharjoitukset ja nämä kaikki. Ja kirpputoritapahtuma, mikä siinä oli. Tai se myy niitä talon näitä mitä kamppeita siitä. Ja, siis tässä on monta tämmöistä niin kuin kohokohtaa kyllä. Ja siis niin kuin, niin melkein sanotaan näin, että tässä ei jäädä junnaamaan, se tulee aina joku uusi kohtaus, mikä naurattaa ihan yhtä paljon mitä edellinenkin. Kyllä. Että... Ja siis mä oon tosi suuri fani tämän tyylisille elokuville, nämä ei jos piilokamera-elokuville. Niitä ei kyllä kauhean montaa ole, että voisiko justiin olla ehkä korkeintaan justiin no mulle tulee vaan Bruno ja Borat tällaiset mieleen. Jos joku tulee katsomasta mieleen, niin kirjoittakaa ihmeessä kommenttia. Niin. Me ei nyt yhtäkkiä keksitty. Ja se mitä, joo, sano vaan. Niin, että siis justiin Bruno ja Borat ja tää, niin siis on ennenkin nähnyt tän, en ollut Jackassia nähnyt, mutta tästä tykkäsin. Muistin, että tykkäsin tästä tosi paljon. Ei se pettänyt kyllä tälläkään kertaa. Oli kyllä, mä muistin, että tämä olisi ollut jopa vähän huonompi, mutta tämä olikin parempi itse asiassa. Ehkä sillä lailla, kun vaikka niin kuin Bruno ja Borat, niin ne vähän niin kuin kommentoi amerikkalaista yhteiskuntaa, niin tämä ei ehkä sillä lailla. Ei, tämä teki pilkkaa niin kuin tietyistä ilmiöistä. Niin yhteen asiaan se otti tosi isosti kantaa, eli siihen vitun lapsimisseilyyn, että sillä teki, niin kuin, joka on oikeasti ehkä vitun sairainta, mitä niin kuin, joo, vittu en ymmärrä. Niin. Ja sitten siihen se kyllä, niin kuin, sitä se löi kyllä ihan rehellisesti. Joo, mutta siis ei tämä sinänsä nyt pyri, vaikka tämä jekuttaa näitä sivullisia, niin ei se pyri saamaan, tekeen heistä naurun alaisia siis siinä mielessä, että mitä nyt Borat tekee ja Bruno tekee monessakin siinä, että yrittää halventaa tietyn tyylisiä ihmisiä, mutta ei tämä tee sitä mitään, eikä se mun mielestä tarvikaan sitä. Tämä on harvinaisen onnistunut piilokamera, kimara kyllä ja siis... Koskettava. Etenkin se lopussa meinasi tulla tippalinssi, mutta ihan aidosti se, kun se menee sitä hakemaan sitä poikaa takaisin sieltä baarista, että hei, että mä lupasin sut vielä eilen kalaan, että nyt mennään yhdessä kalaan. Että. Joo, ja kuumottava tilanne se, että mä en tiedä kuinka paljon sitä on järjestelty sitä, missä on näitä, mitä se oli? Paikkereita siellä. Niin. Guardians of Kids. Gods. Eikö Guardians of Children? God. Siis semmonen moottoripyöräjengi, että vittu me suojellaan lapsia ja vittu jos joku satuttaa lapsia, niin me satutetaan niitä. Niin, joo, ja sit se äijä alkaa siellä siis, alistaa sitä skidiä. Niin, ja ne äijät, vittu. Ei kyllä kaukana varmaan ollut. Siis tämä on pakko ollut järjestetty silleen, että koska siis mä oon ihan varma, että se olisi saanut ihan aidosti turpaansa siellä. Ehdottomasti. Ja olisi kyllä ansainnut. Sekin hahmo oli tosi uskottava ja näytteli tosi hyvin. Että mä en äkkisilten keksi yhtään heikkoa lenkkiä, mikä tässä olisi ollut. En mäkään kyllä. Että tämä toimi tarinallisesti ja komediallisesti oikein hyvin. Ja siis mikä on komedian tehtävä, sen tehtävä on naurattaa ja tää nauratti alusta monta kertaa. Siis mä en muista, koska näin hauskaa komedia olisin nähnyt kyllä. Toinen homma on sitten tietenkin se, että kun piilokameraa tehdään ja sitten kun tässä on semmoinen vanha 80-vuotias äijä, niin on maskeerattu todella hyvin se Irvin. Että esimerkiksi vanhaksi papaksi ja sitten tämä huomioitiin myöskin Oscar-gaalassa sitten Oscar-ehdokkuudella. Että on hienoa, että sai Oscar-ehdokkuuden, mutta mä olisin kyllä räppässyt käsikirjoituksesta, ja itse asiassa Spike Jonze on ollut yksi käsikirjoittajista, tässä huomaa, että hän on ollut mukana, että tässä on niin hyvä juoni. Mä en tiedä sitten, ehdottomasti myös tää jätkä. Joo, olisi ihan varma, siis se olisi ansainnut. Sivurooli, ehdottomasti. Olisin Oscar-ehdokkuuden vähintään antanut, että oli niin uskomattoman upea työtä. Että... Joo, ja siis kuinka tuntuu, että se on tosi effortless se, miten se heittäytyy näihin juttuihin. Vaikka etenkin se loppukohtaus, kun se vetää, tiedätkö että vetää yhtäkkiä poikat transuilee menemään missikisoissa, pikkutyttöjen missikisoissa, niin se oli wow, että aika rankka läppä, sanotaanko näin. No äläpä muuta sano, mutta se ihan joka sektorilla se suvereenisti kyllä hoitaa hommaan. Kyllä. Joo. Tosi hyvä filmi. Mä ainakin suosittelen tätä ehdottomasti. Jos yhden leffan tästä videosta poimit katsontalistalle, niin mun mielestä se on ehdottomasti Bad Grandpa. Joo, ja multa tähtiä tulee irtoamaan 4,5 tähteä. Joo. Tämä on kyllä todella hyvä elokuva. Kyllä mä oon samaa mieltä. Mun mielestä ehkä Bruno ja Borat on piirun vielä parempia, mutta kyllä tää on melkein yhtä samaa hyvää tasoa. Niin mä sanon tästäkin, että 4,5 tähteä. Ja ehdottomasti
check it out, Bad Grandpa, kyllä, Yes. jos haluatte viettää hauskan 1,5 tuntisen, missä kiroillaan paljon ja on typerää ja sairastakin huumoria välissä. Tämä on tehty aikana, kun ei vielä ollut mitään tämmöisiä vokevokia. Niin. Tässä ei paljon kyllä niinku kursaille käyttää kyllä ronskiakin huumoria sitten. Kyllä. Hyvä, se oli siinä ja seuraavaksi mennään katsoa elokuvan teatterin elokuvaa sitten. Joo, kiitoksia. Kiitoksia, pistä kommenttia, että mitä odotuksia siihen ja mitä tykkäsit näistä Jackass. Oletko sinä katsonut Jackass maratonia? En ehkä suosittele kotiin. En suosittele ehkä. Pitäkää edes 1 päivä taukoa. Hyvä, älkää kattoko peräkkäin. Joo. Moro.